Oletko koskaan kohdannut jonkun, joka on satuttanut sinua syvästi ehkä terävin sanoin, hiljaisella petoksella tai laskelmoidulla välinpitämättömyydellä, ja silti kieltäytynyt sanomasta yhtäkään sanaa, anteeksi? Tämä ei ollut unohdus eikä huolimattomuus. Se oli tahallinen valinta, kieltäytyä tunnustamasta vahinkoa, kieltäytyä vahvistamasta kipuasi, kieltäytyä antamasta hivenenkään omasta egostaan. Ja mikä on kauheinta? Tämä henkilö jatkaa eteenpäin kuin mitään ei olisi tapahtunut, kuin maailman pitäisi yhä pyöriä hänen ympärillään, koskemattomana omien tekojensa seurauksilta. Tällainen ihminen ei ole harvinainen. Hän on joukossamme. Ehkä olet jo kokenut kipua hänen toimestaan, tai ehkä olet itse ollut sellainen jossain vaiheessa. Mutta mikä saa ihmisen olemaan koskaan pyytämättä anteeksi? Mitä piilee tämän vaitiolon ja välinpitämättömyyden muurin takana? Vastaus ei jää kasvatukseen, kulttuuriin tai temperamenttiin. Se ulottuu syvemmälle ihmisen psykologian ytimeen, egon varjoihin, vääristyneen itsevarjelemisen sokkeloihin. Ja tämän ymmärtäminen ei ole pelkkä älyharjoitus. Se on avain. Avain, jolla puretaan näiden ihmisten valta sinun ylläsi, tunnistetaan haitalliset mallit ennen kuin ne kuluttavat sinut, ja vielä tärkeämpää varmistetaan, ettet itse muutu yhdeksi heistä. Anteeksi pyytämättömyys ei ole voiman merkki. Se on heikkouden puhtainta ilmentymää, joka on maskeerattu voimaksi. Ne, jotka eivät koskaan pyydä anteeksi, ovat vankilassa illuusion vankilassa, että virheen tunnustaminen on olemassaolollinen tappio, peruuttamaton halkeama täydellisyyden julkisivussa, jonka he ovat rakentaneet maailmalle ja ennen kaikkea itselleen. He uskovat lähes uskonnollisella varmuudella, että mikä tahansa haavoittuvuuden myönnytys tekee heistä heikkoja, manipuloitavissa olevia, merkityksettömiä. Siksi he mieluummin kiistävät, vääristävät, kääntävät syyllisyyden toiselle tai vain jättävät huomiotta. Ja he tekevät tämän lähes epäinhimillisellä jäähdyttävyydellä, koska tietyn näkökulman mukaan se onkin epäinhimillistä. Tämä käyttäytyminen ei synty tyhjästä. Sillä on syvät juuret, usein lapsuuteen haudattuna. Kuvittele lapsi, joka kasvaa ympäristössä, jossa rakkautta annetaan ehdollisesti. Olet hyvä, jos et tehnyt virhettä. Olet rakastettu, jos et pettänyt. Tällaisissa kodeissa anteeksi pyytäminen ei opeteta korjaamisen teoksi, vaan riittämättömyyden tunnustukseksi. Lapsi oppii varhain, että virhe tekee vaarallisesta ei siksi, että se satuttaa muita, vaan siksi, että se uhkaa oman arvonsa. Ajan myötä hän sisäistää ajatuksen, että hänen identiteettinsä on sidottu virheettömyyden kuvaan. Mikä tahansa uhka tälle kuvalle nähdään olemassaolon uhkana. Niinpä hän ei opi käsittelemään syyllisyyttä terveellä tavalla, vaan kehittää patologisia puolustusmekanismeja, kieltämistä, projisoimista, rationalisointia. Ja anteeksi pyytäminen muuttuu tabuksi, heikkoudeksi, jota ei saa koskaan näyttää. Mutta tähän synkkään psykologiaan johtaa toinenkin tie, tahallinen manipulointi. Joillakin ihmisillä paljastuu varhain tai myöhään, että anteeksi pyytämättömyys on hallintakeino. Kun kieltäydyt vahvistamasta toisen kipua, kieltäydyt myös kipureaktion laillisuudesta. Saat toisen epäilemään omaa järkevyyttään, lieneekö minä yliarvioinut? Olenko liian herkkä? Tämä on niiden, jotka eivät koskaan pyydä anteeksi, hiljaisen vallan ydin. He kirjoittavat todellisuuden uudelleen. He muuttavat uhrit syyttäjiksi. He kääntävät tunteellisen käsikirjoituksen niin, että loukkaantunut alkaa tuntea syyllisyyttä siitä, että hän loukkaantui. Tämä on narsististen persoonallisuustyyppien, psykopaatikkojen ja tunnesadistien lempipeliä. He tietävät, että niin kauan kuin he hallitsevat kertomusta, kukaan ei voi haastaa heitä tehokkaasti. Tässä piilee julmin paradoksi. Mitä enemmän joku kieltäytyy pyytämästä anteeksi, sitä enemmän hän alkaa riippua toisten kärsimyksestä. Sillä anteeksiantamattomuus edellyttää jatkuvaa ulkoista vahvistusta siitä, että hän on oikeassa. Hän tarvitsee sinun palaavan, viitsivän, selittävän. Hän tarvitsee kipuasi ruokkiakseen ylevyyden harhakuvaa. Tämä on myrkyllinen ja pahoinvoinnin aiheuttava kierros. Mitä enemmän yrität saada hänet tunnustamaan vahingon, sitä enemmän hän uppoaa kieltäytymiseensä, koska luovuttaa olisi myöntää, että sinulla on valtaa hänen yli. Ja hän ei koskaan salli sitä. Saatat ajatella, mutta ehkä hän ei ymmärrä, mitä teki. Älä aliarvioi näiden ihmisten tietoisuutta. Monet tietävät täsmälleen, mitä tekivät. Tietävät, kuinka satuttivat. Tietävät, että rikkoivat rajoja. Mutta he päättävät olla välittämättä tai pahimmillaan välittävät vain niin paljon,
että tuntevat itsensä voimakkaiksi tästä. Heidän empatiansa on läsnä, mutta valikoiva. Se ilmenee vain, kun se palvelee heidän etujaan. Kun se ei palvele, se sammutetaan kuin valo kytkimestä. Ja siinä piilee todellinen hirviömäisyys, ei empatian puutteessa, vaan sen strategisessa manipuloinnissa. Tämä tuo meidät ratkaisevaan pisteeseen. Ihmiset, jotka eivät koskaan pyydä anteeksi, eivät ole kyvyttömiä tuntea katumusta. He ovat kyvyttömiä kestämään, mitä katumus merkitsee tarvetta muuttua, nöyristyä, kuten he sitä näkevät, menettää asema. Siksi he muuttavat katumuksen raivoksi. Syyllisyys muuttuu ärtymykseksi. Häpeä muuttuu ylevyydeksi. Tämä on primitiivinen, mutta lyhyellä aikavälillä tehokas puolustusmekanismi. Pitkällä aikavälillä se kuitenkin johtaa yksinäisyyteen, paranoiaan ja suhteiden romahtamiseen. Sillä aikaisemmin tai myöhemmin ihmiset väsyvät. He huomaavat, että heille on tekemisissä tunteellisen kuilun kanssa, joka imee energiaa ilman palautusta. Ja sitten he erkaantuvat ei pahuudesta, vaan selveytymisestä. Mutta on vielä yksi hieman hankalampi seikka tässä psykologiassa, sen tapa toistua. Vanhemmat, jotka eivät koskaan pyydä anteeksi, opettavat lapsilleen 2 vaarallista oppituntia. Ensinnäkin, että rakkaus on ehdollista täydellisyydelle, toiseksi, että valta on siinä, ettei koskaan luovu. Näin sykli jatkuu. Veljeskunta, jossa kukaan ei tunnusta virheitään, luo mallin, joka myrkyttää koko perhesuhteita. Kumppani, joka ei koskaan myönnä virheitään, muuttaa suhteen egoiden taistelukentäksi. Ja pahinta, nämä ihmiset houkuttelevat usein muita, jotka epävarmuutensa tai traumansa vuoksi hyväksyvät tämän käytöksen normaaliksi. Uhrit ja tekijät kohtaavat synkässä tanssissa, jossa anteeksi pyytämättömyys sekoittuu voimaksi ja oikeudenmukaisuuden vaatiminen heikkoudeksi. Ja tässä piilee tunteellinen ansa, johon monet joutuvat. Uskoa, että jos vain vaivaudut tarpeeksi, selität riittävän selkeästi, osoitat kivun syvyyden, saat heidät lopulta murtautumaan. Uskoa, että heidän ihmisyytensä voittaa lopulta. Tämä toivo on ymmärrettävää ja syvästi inhimillistä. Mutta se on myös vaarallista. Sillä se pitää sinut kiinni. Se saa sinut investoimaan tunteellista energiaa pohjattomaan kuiluun. Se saa sinut uskomaan, että ongelma on siinä, ettei viestisi riittänyt, ei siinä, että toinen kieltäytyy tahallisesti kuuntelemasta. Ja kun odotat anteeksiantamusta, jota ei koskaan tule, menetät aikaa. Menetät arvokkuuttasi. Menetät palasia itsestäsi. Vapauttava totuus on tämä, et tarvitse heidän anteeksiantamustaan päästäksesi eteenpäin. Parannus ei riipu ulkoisen tunnustuksen saamisesta. Se riippuu kyvystäsi hyväksyä, että jotkut ihmiset eivät yksinkertaisesti omaa sitä, mitä tarvitset, eivätkä he tule koskaan omistaakaan. Tämä ei ole alistumista. Se on selköys. Se on tunnustaa, että sumuisen peilin edessä ei auta huutaa, heijastus ei koskaan ole uskollinen. Sinun on käännyttävä selkäsi ja etsittävä selkeä peili, tai vielä parempi, lopetettava peilien olemassaolon riippuvuus määrittää, kuka sinä olet. Mutta älä luule, että tämä anteeksi pyytämättömyys olisi vain moraalinen ongelma. Se on ennen kaikkea hajonneen psyyken oire. Nämä ihmiset elävät jatkuvassa hälytystilassa, peläten paljastumistaan, naamionsa irtoamista, arvonsa menetystä. Ylevyyden takana piilee hiljainen kauhu, pelko olla riittämätön. Ja tämä pelko on niin suuri, että he mieluummin tuhoavat suhteita kuin kohdistavat sen. He mieluummin elävät yksin kuin tuntevat itsensä pieniksi. Tämä on nykyaikainen kreikkalainen tragedia, jossa sankari tuhoutuu ei ulkoisen villin, vaan oman kyvyttömyytensä vuoksi hyväksyä ihmisyys omanaan ja muiden. Nyt mieti sinua. Mieti kertoja, jolloin teit virheitä ja pyysit anteeksi. Mieti kipua, jota se aiheutti, mutta myös helpotusta, jota se toi. Anteeksi pyytäminen ei ole alistumista. Se on rohkeutta. Se on ottaa vastuu, vaikka se satuttaisikin. Se on sanoa, arvostan sinua enemmän kuin kuviani. Ihmiset, jotka eivät koskaan tee näin, eivät ole vapaita. He ovat vankilassa. Vankilassa virheettömyyden myytissä, egon kultaisessa vankilassa. Ja ironisesti he ovat haavoittuvimpia, koska mikä tahansa uhka julkisivuun horjuttaa heitä kokonaan. On kuitenkin yksi ratkaiseva ero, jota monet sekoittavat. Anteeksi pyytämättömyys ei ole sama kuin katumuksen tunteen puuttuminen. Jotkut ihmiset tuntevat katumusta, mutta eivät tiedä miten ilmaista sitä. Toiset pelkäävät, että anteeksipyyntöä käytetään heitä vastaan.
Mutta näistä ihmisistä emme puhu tässä. Puhumme niistä, jotka vahingon jälkeen eivät osoita minkäänlaista pohdintaa, vain ärtymystä siitä, että heitä on kyseenalaistettu. He eivät etsi sovintoa. He etsivät hiljaisuutta. Haluavat sinun lopettavan puhumisen, muistamisen, vaatimisen. Haluavat sinun hyväksyvän heidän toimintansa kuin se olisi luonnollista. Kuin se olisi oikeudenmukaista. Ja siinä sinulla on valta. Todellinen valta. Sillä voit kieltäytyä tuosta hiljaisuudesta. Voit sanoa, mitä teet, ei ole oikein. En aio teeskennellä, että se olisi. Et tarvitse heidän anteeksiantamustaan vahvistaaksesi kipuasi, mutta sinulla on oikeus vaatia johdonmukaisuutta. Oikeus olla hyväksymättä yhteiselämää jonkun kanssa, joka pitää tunteitasi hankaluutena. Oikeus suojella tunteellista tilaasi samalla raivokkuudella kuin suojelisit kotiasi hyökkääjältä. Sillä loppujen lopuksi tämä on juuri sitä, mitä tapahtuu, kun joku kieltäytyy pyytämästä anteeksi. Hän tunkeutuu tunteelliseen maailmaasi, aiheuttaa tuhoa ja vaatii sinua sen jälkeen siivoamaan sekasortoja teeskentelemään, että kaikki on hyvin. Hän muuttaa haavoittuvuutesi heikkoudeksi, rehellisyytesi hankaluudeksi, kunnioitusta vaativuutesi tunteelliseksi kiristyksi. Ja jos hyväksyt tämän, tulet osasyylliseksi omaan sortamiseesi. Mutta toivoa on ei välttämättä näille ihmisille, vaan sinulle. Sillä ne, jotka eivät koskaan pyydä anteeksi, ymmärtäminen on ensimmäinen askel heidän myrkyllisen lumouksensa purkamiseksi. Se on nähdä kirurgista selkeyttä, että ongelma ei ole sinussa. Se on heidän psyykkensä vääristyneessä rakenteessa. Ja kouen näet tämän, lopetat etsimästä vahvistusta paikasta, josta sitä ei ole. Lopetat odottamasta hedelmiä kuivuneelta puulta. Ja alat istuttamaan omaa puutarhaasi. Ehkä synkin ja rehellisin opetus, jonka voimme vetää tästä, on tämä: jotkut ihmiset eivät koskaan muutu. Ei mahdollisuuksien puutteesta, vaan halun puutteesta. He suosivat illuusion mukavuutta totuuden kivun sijaan. Ja sillä välin maailma jatkaa heidän anteeksiantamuksestansa riippumatta. Elämä jatkuu. Haavat paranevat. Ja sinä, jos sinulla on rohkeutta, opit elämään ilman riippuvuutta niiden tunnustuksesta, joilla ei ole kykyä antaa sitä. Joten ensi kerralla, kun kohtaat jonkun, joka on satuttanut sinua ja ei pyydä anteeksi, älä hukkaa energiaasi pyytäen jotain, mitä heillä ei ole annettavana. Katso heidän silmiinsä vaikka vain mielessäsi ja sano, näen sinut. Näen heikkutesi, joka on naamioitu voimaksi. Näen pelkosi, joka on naamioitu välinpitämättömyydeksi. En enää anna sen määrittää minua. Sillä suurin vastarintateko synkkää psykologiaa vastaan ei ole haastaa sitä. Se on kieltäytyä antautumasta sen muovaamaksi. Ja heidän asettamassaan hiljaisuudessa löydät oman äänesi selkeämmän, vahvemman, vapaamman. Sillä loppujen lopuksi todellinen arvokkuus ei johdu siitä, ettet koskaan tee virheitä. Se johdu siitä, että tiedät tehdä virheitä, tunnustat ne ja jatkat eteenpäin vaikka yksin. Vaikka ilman aplodeja. Vaikka ilman anteeksiantamusta. Tämä on kypsyys. Tämä on voimaa. Tämä on ihmisyyttä. Ja tämän kukaan ei voi ottaa sinulta, ellei sinä anna.